se olla, että täällä on vähän notkemat dieselit tankissa, että siksi se aika on niinku... Bensakonehan tää on. Kärrikolisten-mäelle 11.62 eli 11 sekunnin pintaa ja koko rata käytettiin hyväksi, eli sladissa tultiin mäki ylös. On se huimaa meininkiä. Vois melkein Ossi sanoa, että on se hullu myös, ihan hullu. Mutta positiivisessa merkissä, eli kyllä siinä on niinku ammattimies-otteita, että tullaan sivuttaa tai poikittaa tai miten vaan ja 11 sekkaa rapiat aika. Mutta ei mitään tyrhisevää, johon tulee sitten seuraavaksi 165 Fergusonni. Eikä yhtään häpettääkään nousu. Savua tulee ja vauhtia riittää, käsi käy kyllä siellä konehuoneessa vaan vaihdekepeissä ja hienosti tullaan. Näin taaki pohjasta mäelle ja aika on 18.95. Ja sitten Scania puoliperävaunu torven täydeltä Savuolvassa, Scania 143. Pentin Juha ja Luumäeltä ja täysi kuorma Pylväitä.